Andi Alapotku-podcast, taas tässä terve. Tänään mulla pääaiheena lumppinen ei taigaala kolmonen. Eli tää on varmaankin tää syksyn päätapahtuma Suomessa, voisi sanoa. että Tosi hieno ilto on ollut, ollut tässä ja vielä tulossakin, mutta tuota, tää on varmaan se, missä on niinku kaikkein isoin potentiaali. Ja tuota käydään se läpi matsi kerrallaan. Ja tuota, mutta tässä oli muutakin tapahtumassa tässä, eli tänä viikonloppunahan, nyt 17.18. marraskuuta, niin Turkis oli joku uh, IFMAN uh, amatööriturnaus, siellä oli suomalaisia mukana, mutta mulle jäi pikkusen niin epäselväksi, että mikä tämä turnaus on, että se oli ilmeisesti, oliko se vain sitä Turki avoimet tai joku kiinnitti vaan huomiota, siellä suomalaisia oli, mutta tuota, itselle jäi pikkusen niin kuin avoimeksi, että mistä, mistä tässä turnauksessa ylipäätään on kyse, mutta joka tapauksessa hyvä, että suomalaiset ulkomailla ö, kisaavat, että se antaa aina sitten tuota erilaisen ö, lähtökohan arvokisoihin, Ise itse ainakin, ainakin en nyt ole koskaan arvokisoissa otellut, mutta tuota ö, Huomasin, mä kansainvälisissä kisoissa kuitenkin ottelin, että sitten kun oli useamman vuoden tauko niistä ja sitten kun lähti ulkomaille uudestaan, ää, niin siinä oli selkeä kynnys niin kuin niissä ensimmäisissä ulkomaan kisoissa, jotka mulla oli Baltic Open ja siellä tuli suoraan EM-mitallisesti vasta, jolla sitten hävisinkin. Ää, niin tota, ää, se on, se on niin kuin selkeästi se ulkomailla kisaaminenkin on ää, rutiinilaji. Että tosi hyvä, että käyään EM ja MM-kisojen ulkopuolella siellä. Mutta tosiaan en pysty sitä nyt sen tarkemmin analysoimaan, kun en, en ole asiaan niin tutustunut. Tota, sitten potkunyrkkeilyn puolella, niin siellähän on yläpotku, eli Full Contactin EM-kisat menossa. Eli ö, ne on siis tällä viikolla, ilmeisesti tiistaina alkaa matsit, en tiedä vielä, ö, onko suomalaisilla silloin matseja, ne niin varmaan tänään tulee itse asiassa arvonnat, huomenna viimeistään ne tietää, mutta siellähän on Tino tuota, äh, ja Akseli Sauroma ja sitten Erika Rinne on äh, full kontaktissa ja sitten on vielä tuo Antti Rintanen äh, on tatamilajeissa. Että äh, siitä nyt nopeasti. erikahan nyt on hallitseva maailmanmestari, että hän on varmastikin aika selkeä mitallisuosikki siellä. Älähän pikkusen on, niinku, tota, se hänen tyylinsä on ehkä hieman, se on mahdollista matchmakata, perustuu hyvin voimakkaasti niinku, puolustukseen ja vastaiskuihin. Et, tota, se voi olla, että katsotaan, katsotaan nyt, kun hän on niinku, to, tosiaan maailmanmestari, niin varmasti kaikki venäläiset ja valkovenäläiset ja muut niin tuota, hyvin tarkasti katsovat, että mitä, mitä hän tuota tekee ja ovat miettineet sinne suunnitelman, niin saa miten, miten, onnistuu. Että se nähdään, nähdään tuota, en tiedä sitten, mahtaako hän otella sitten samalla tavalla, mitä on, on tuota edellisissä kisoissa ollut mielenkiintoista. Tino ja Akselihan molemmat on tuota erittäin hyvin menestynyt nuorten, nuorten sarjoissa ja tuota, nyt ovat sitten eka kertaa tuota, öö, miesten sarjoissa. Ei välttämättä ole kumpikaan niinku suoraan mitallisuosikkeja nyt ekoisarvokisoissa, mutta se on niinku tietenkin hyvä, että niinku lähdetään heti nuoresta. Periaatteessa niinku eka vuosi, kun öö, heillä on mahdollisuus, niin saman tien arvokisoihin. Et sitten, et vaikka nyt ei niinku sitä maailmanmestaruutta tai Euroopan mestaruutta tulisi, mutta tuota, se, että on niinku sitten niitä vuosia kiertää niitä kisoja, että se ei ole sitten, ei tarvi välttämättä olla ihan täysin niinku valmis semmoinen, että tuota, niinku he nyt saman tien olisi mestari, vaan tuota, se, että saavat niinku useamman vuoden käydä noita arvokisoja, niin tuota, sitten vaikka niinku sanotaan vaikka kun on kolme tai neljä kertaa niitä käynyt joka vuosi ja on MM-kisat, niin sitten ne mahdollisuudet menestyä siinä on mun mielestä huomattavasti paremmat. Että se on mun mielestä ihan oikein, että tuota, äh, lähetetään, lähetetään tuonne ulkomaille, kunhan vaan on niin kuin sillä tasolla, niin kuin he ovat, että, tuota, että se nyt ei ole mitenkään niin kuin fyysisesti heille vaarallista otella. Tai no, ainahan se on vaarallista, mutta ei sillä tavalla, että... Äh, et olisi niin jotenkin aivan, aivan niin eri tasolla, että siinä ei tietenkään ole järkeä. Mutta hyvä, että tämmöisiä nuori lupaavia ottelijoita sinne joka tapauksessa, joka tapauksessa, lähetetään. En ole sarjoihin heillä sen tarkemmin tutustunut, niin tuota en osaa sitä sanoa. Tämä Antti Rintanen, mä en tosta, tätä en itse ymmärrä paljonkaan, mutta tuota, hän on taekwondo Kaveria, tuota, hän on yhden maailmankapin voittanut, että käsittääkseni on niinku öö, että hän on hyvä tuossa hommassa, mutta tuota, en osaa siitä sanoa, että siellä saattaa olla valtavat osallistujamäärät, että, tuota, et miten öö, hän siellä sijoittuu, mutta tuota, hyvä hän käsittääkseni on, että tuota, nyt nähdään sitten, että tuota, tulisiko, tulisiko, sitten arvometallia. Mutta joo, se näistä ja mennään nytten Päivän epistolaan, eli tosiaan tämä Lumppinen kolmonen. Et tosiaan mä jossain aiemmassa podcastissa sanoinkin, että mielestä tosi hieno ajatus tämä, että otetaan niinku tämä vanha Lumppinen Gaalan brändi. Eli niitähän tosiaan silloin joskus, olikohan yli 15 vuotta sitten, niin järjestettiin kaksi kappaletta. Et siellä, oli, siellä oli Jomhodia ja muuta, tuota, silloin ihan huipputason taikkuja, ottelemassa ja tuota, nyt on sitten uutta nousua haettu ja öö, selkeästi tämä niin kuin, öö, ajatus tässä, että minkälaisia matseja ja tuota, minkälaisia öö, ottelijoita on, niin on niin kuin samalla perinteellä vedetty, että tämä selkeästi on, on niin jatkumo tälle lumppineen öö, gaalan brändille, että se ei ole pelkästään, että on otettu nimi, vaan on myös otettu tätä niin Toimintaajatusta samanlaista kuin silloin, silloin oli, vaikka tuota, kauan on, on tästä ja paljon aurajoissa vettä virrannut edellisen lumpineen kaalan jälkeen. Mutta lähdetään sitten katsoa näitä matseja. Tässä nyt yleisesti ottaen aika paljon tulee tuolta tuota, Itämaalta noita vastustajia, ja heistä oli osasta hieman vaikeuksia saada öö, selvyyttä, mutta tuota, ää, käyn sen, mitä olen, olen tässä tutkinut, eli ää, tästä, ei ole, tästä ei ole muuten varsinaisesti niin kuin ottelukorttia ilmoitettu, eli tuota, tässä nyt on ää, tuota, seitsemän matsia tulee näistä, että en tiedä, että onko vielä mahdollisesti tulossa jotain ää, muita matseja, mutta tässä kyllä ihan täys, täysilta on näistäkin mutta tosiaan nyt sunnuntai 18. päivää, eli se on ensi lauantaina nämä kisat, kisat, niin tuota, niillä tiedoilla, mitä mulla tällä hetkellä on, niin mennään. Eli ö, en tiedä myöskään taottelujärjestystä, että miten ne, miten ne on, mutta tuota, ö, käyn nämä niinku, ensin nämä yksittäiset matsit, sitten tuon tuota neljän miehen handyman.fi-turnauksen ja sitten pääottelun. Varmaan ne ei mene tässä järjestyksessä, kun mä tässä käyn. Mutta ensimmäisenä uh, Aptifada Kalif uh, vastaa Mark Valovic, Venäjä. Ja tuota, hän on jo aika pitkään ja tuota, ihan hyvällä, hyvällä, tasolla käynyt ulkomaillakin Taimaassa ottelemassa. Ja, uh, muuten hän on semmoinen aika niin kuin liikkuva, Pitkä kaveri kuuteen kymppiä, hän on aikaisemmin ollut pienemmissä sarjoissa, mutta varmaan sitten liaksetkin vähän kasvanut, tosi semmoinen, niin tuota, että sieltä tulee vaikka mitä, ja tosiaan paljon liikettä, ja semmoista, tuota, Mitenköhän mä sanoisin, että tuota, siinä on vähän, että kun hän ottelee, niin sieltä ei tiedä, mitä siltä tulee. Että voi tulla ihan mitä, mitä vaan. Ja tämä tuota Mark Valovit sitten, ää, hänellä on vähän samoja piirteitä. Hän otteli tuossa, mm, olikohan se nyt Total Fight Night, ää, niin tuon tota, Christopher Björkskukin kanssa, jonka piti olla tuossa handyman turnauksessa. Ää, siinä otteli 6-3 puolosessa mun mielestä ja oli selkeästi pienempi kuin Björk tota, ehkä ene enemmän niin kaveri ainakin näyttää siltä ja tuota, tekee esimerkiksi ää, hyppy takapotkua ja ää, sellaista ehkä ei niin perinteistä tainyrkkeilytekniikkaa, myöskin tuota, hyvin semmoinen liikkuva ää, kaveri. Et tässä on aika, aika vähän saman niin samantyyppiset Jätkät vastakkain. Öö, Tasoki varmaankin suurin piirtein sama. Et tuota, mä en oikein lähde näistä nyt tuota, niin kauheasti veikkailemaan. Et tosi vaikea, vaikea tuossa, tuota, sanoa, että öö, kumpi voittaa. Mutta tuota, tosiaan tässä niin täs tapauksessa varmasti niin kuin liikettä on ja tuota, kättä jalkaa on ilmassa ja tuota, voi tulla kaike, kaikenlaista. Tuota, et varmasti niinku ottelu tulossa. No sitten taimaalaista väriä, eli Pajak Noopor eli Pajap Kokkolasta vastaan Ruotsin Nasim Eli Pajapin äh, suorituskykyhän nähtiin tuossa tuota, äh, VMC Muay Thai Kaalassa Tampereella vasta. Eli hän voitti siellä aivan selkeästi Christopher Björkskukin, käytti tätä lattiassakin kynärpäällä. Ja tuota, oli tosiaan, että äh, näkyy, että äh, on niinku, ei ole enää tietenkään siinä loistossa, missä on joskus ollut. Eli hän on joskus ollut niinku, ihan huippuottelija Taimaassa, että otelu näillä tuota isoilla stadioneilla, lumpinella ratsadamnoilla, ei ole mestari ollut siellä koskaan, mutta niinku tämmöinen hyvin rankattu et, ää, ja näkee kyllä, että niinku kokemusta on se 300 matsia ja tuota, äärimmäisen hyvä ottelija, mutta ei enää niinku kunnossa. Tuota, vähän oli ylimääräisesti ja sitten tuota, semmoinen... Niinku, Tota, että piti rauhallisen temmon ja sillä kokemuksellaan pysty pitämään sen temmon haluamaan naan, niin tuota, sillä, <coughs> sillä vei sitten. Tämä asim Kasem, siitä ei löytynyt ihan uutta pätkää, että ne oli vuodelta 2016. Ja tämä asim on ilmoitettu, että hän on 23-vuotias, eli hän olisi silloin ollut 21. Eli tämmöinen nuori kaveri, niin ö, siinähän voi tapahtua tietenkin niin kuin kaikenlaista kehitystä. Mutta silloin 2016, niin oli ö, tuota, teknisesti tosi hyvä ottelija. Että tuota, et, oli kyllä niin hyvä, että Suomessa oikeastaan kaikilla olisi vaikeuksia hänen kanssaan. Ja tuota... Ö, se vaan, että tuota, hänellä se tyyli oli vähän semmoinen aika rauhallinen, että ei ollut, ollut mikään hirveä tuota, ryskää. Tämä on mun mielestä niin kuin pajapin kannalta hyvä, koska tuota, äh, silloin kun hän on sitten, äh, jos hän ei ole kauhean tikissä, mutta että on äh, niin kuin taitoa löytyy ja kokemusta löytyy, niin silloin tämmöinen... Tuota, jos hän saa pitää sen rauhallisen temponsa, niin tuota, se on tietenkin hänelle, hänelle etu, koska hänellä niinku se kokemus, kokemusetu on kuitenkin niinku todella iso. tämä tulee varmasti olemaan niinku teknisesti todella hyvä ottelu. Et tuota, et se on niinku, et kannattaa, kannattaa tämä pistää sillä mieleen. No sitten, Daniel Forsberg vastaan Kirill Kolovanov. Ei Konovalov, vaan Kolovanov, Venäjä. Tästäpä ei oikein hirveästi löytynyt. Eli tästä Kirillistä en löytänyt niinku yhtään mitään Ää, tietoa. Yhden valokuvan, jonka perusteella hän todennäköisesti on oikea kätinen, ja sitten hän on pitkä. Eli toi on niinku se, mitä. Tästä Kolovanovista minä tiedän. Se, että mitä, mitä tästä sitten seuraa, niin tämä on pikkusen niin näillä, näillä pohjilla, että tuota, kun ei yhtään tiedä, että minkä, minkä tason hän on. Mutta tuota, jotain aluetitteleitä hän ilmeisesti on voittanut Venäjällä, mutta tuota, niin kuin, tosi vaikea sanoa. Mutta yleisesti ottaen. Forsbergille tuottaa vähän vaikeuksia nimenomaan tainyrkkeilyssä nämä pitkät kaverit, koska Forsbergin vahvuus on ää, niissä hänen lyönneissään. Ja nyt sitten ää, tainyrkkeilyssä, ää, toisin kuin esimerkiksi k 1 oteltaessa, on mahdollista tällä klintsillä tuota, ehkäistä ää, tämmöisen hyvän lyöjän toimintaa, ää, ja sitten jos sä oot pitempi kuin vastustaja, niin sä voit ottaa sen klintsin ää, niin kaukaa, että toinen ei yllä lyömään. Ää, ja sitten, sitten tämä lyöjään <laughs> lyhyesti sanottuna. Toki tässä riippuu se, että tuota, jos on riittävän taitava lyömään, niin tuota, kyllähän niitä sitten saa, saa sieltä, mutta noin lähtökohtaisesti, niin nimenomaan se, että jos sä oot, jos sä oot pitempi ja sä haet klintsiä, niin tuota, se usein onnistuu. Ja tämmöisen lyhyen, lyhyen koukkulujen on niinku hankala päästä siihen lähelle. Eli tuota, sinänsä Forsparin kannattaisi mun mielestä näitä pitkiä kavereita vastaan varsinkin, niin ottaa enemmän k 1 mutta tämä on tosiaan ihan full muay thai rules, niin tuota, toi on se niin kuin haaste selkeästi Forsberille, mutta näistä ei nyt yhtään pysty niin kuin tietämään, kun ei tiedä, että tuota, minkä tasoisia nämä on keskenään, niin tuota, hyvin vaikea sanoa. Se vaan, että Forsberin pitäisi tuota, potkuja käyttää hyväkseen nyt, se se niin kuin varmaan avaisi sitten sitä, että jos hän aloittaa potkulla, hän on nyt niin parissa matsissa käyttänyt niitä tosi hyvin, silloin kun on käyttänyt, niin tuota, se ää, voi, niin kuin, että jos, jos tästä tulee ongelmaa tästä klintsistä, niin tuota, potkujen kautta niin voi saada sitten vielä tätä asiaa avattua. Että tämä olisi niin kuin mun, mun ajatus tästä. No sitten on tämä neljän miehen turnaus. Handyman.fi rakennusfirma sitä sponsoroi. Todella hienoa, että on saatu, saatu tämmöinen firma, firma sitä tuota, tukemaan. Käykää heidän nettisivullaan, eli handyman.fi. Tässähän piti olla ää, suomalainen Kristoffer tuota, Christopher Bjerkskuk yhtenä osallistujana, mutta tota, hän ei saanut armeijasta lomaa siihen. Tämä on mielestäni vähän tökeroa silleen, että tuota, no tuollahan on just, kun alussa puhuin noista em kisoista niin siellähän on Tino ja Akseli, niin hehän ovat molemmat Intissä urheilukoulussa tälläkin hetkellä. Ja sitten siellä on tuota tämä, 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 tämä vapaa mikä nyt ottelee Breivissä miten en nyt saanut mieleen, mieleeni, niin tuota, lähtee kans, hän on kans, ja tuota, lähtee on sillä lähtee Etelä-Afrikkaan ammattilaisotteluun, Et ei se nyt ilmeisesti se ammattilaisottelukaan ole se syy, miksi ei tuota, päästy tuolla, en tiedä tästä sitten tietenkään sen tarkemmin, onko siellä joku, joku tärkeä sotaharjoitus tai muu hänellä, mutta tuota, harmi homma joka tapauksessa, mutta Keitä täällä on? Eli Pock, Bill, jääskeläinen Bill nimeä hän ilmeisesti haluaa itsestään nykyään käytettävän, niin tuota, käytetään sitä sitten. Eli hän edustaa Suomea tietysti ihan, ihan meidän kärkiottelijoita. Tota, nyt on ollut pitkään Taimaassa ottelu otellut siellä maksimuaitaissa ja tuota, ää, pokin, pokin, varmasti kaikki tuntee, eli showmies ja tuota, erittäin taitava ottelija, niin tuota, ja ennen kaikkea tainyrkkeilijä, että tuota, se on niin se hänen, hänen vahvuutensa. Sitten muut ö, osallistujat. Ei tässä, ö, käsittääkseni tässä arvotaan nämä osallistujat, että se ei ole vielä selvillä, että kuka ottelee kenenkin kanssa. Niin tätä on siksi vähän vaikea, vaikea niin tätä turnausta ennakoida, mutta tuota, käyvänä nämä ottelijat kuitenkin läpi. Sitten on tuota... Viron, Virosta Vadim Lopatnikov, nuori kundi, tuota, ilmeisesti 18-vuotias, lyö hyvin, mutta tota, mä oon häneltä vaan potkunyrkkeilymatsiin nähnyt, niin tuota, en tiedä, että mit, äh, miten hänen niinku tuota, äh, tuota, työskentelynsä sitten on, mutta noin yleisesti niin varmaan, että jos pokkia miettii häntä vastaan, niin tuota, mä kyllä ainakin kehottaisin sitä Klintsiä hakemaan siihen aluksi ja katsomaan, miten sillä, sillä asiat että Se voi olla hyvinkin semmoinen voiton avain. No, sitten oli Venäjältä Ivan Alekseev. Hänestä ei löytynyt niinku yhtään mitään tietoa, ei, ei millään lailla. Ja tuota, se oli. Koitin kaikki mahdolliset. Eli tuota, ihan vinkkinä, jos haluatte näistä itäblogin tyypeistä tuota, yrittää videoita etsiä, niin miten niitä muuten kuin perus, että laitatte Googleen ja sitten YouTubeen nimen, niin kannattaa Google-kääntäjään laittaa tuota, tämä länsimainen nimi ja kääntää se venäjäksi tai ukrainaksi tai valko-venäjäksi, tai äh, millä kielellä, äh, minkä maalainen kyseessä onkaan, äh, niin te saatte sen kyrillisillä kirjaimilla. Ja sitten niillä kyrillisillä kirjaimilla lyö sen äh, Googleen ja tuota, YouTubeen. Niin sieltä saattaa hyvinkin löytyä sitten matseja, matseja äh, tai muuta tietoa. Sitten vielä tämä tuota, äh, VK, eli V-Kontakt, Sehän on niin Venäjän ö, tota, vastine Facebookille, e, niin siihen kannattaa myös tuota, rekisteröityä ja ö, sit, tota, ö, sitä kautta etsiä. Et sieltä saattaa välillä löytyä, löytyä tietoja niistä, niistä tai jopa henkilöprofiilit tai joku, jotain. Niin, tuota, Nämä on semmoisia ihan pikkuvinkkejä, millä voi, voi löytää tietoa, kun näistä on monesti hankala näistä Itämaan ihmeistä mitään tietoja löytää. Uh, no sitten vielä tuota, Andrei Tsyhileitsyk, uh, Valko-Venäjä. Ja tuota, uh, hänestä uh, löysin matsin uh, ja tuota, hän, hän, on ollut tuota, ilmeisesti nytten uh, tainyrkkeilyn MM-kisa edustajana junnuissa, että se oli niin 16 17 vuotiaiden ja ymmärsin, että tänä, tänä keväänä, että hän on lieneen 18 sitten täyttänyt tässä, tässä välissä, uh, mutta nuoren näköinen oli joka tapauksessa näissä uh, matsivideoissa, ja vähän semmoinen niin tuota, ihan, ihan perustaitava, tuota, uh, mutta uh, vähän, että ei ole vielä niin kuin aikuisen voimata, että tuota, et en usko, että pokille, pokille pärjää juuri tämän ö, takia. Ja tuota, ö, toi Vadim Lopat on niinku, varmaan niinku, suurin piirtein saman ikäinen jätkä, mutta tuota, se oli jotenkin niinku, enemmän, enemmän aikuisen oloinen, että kippas, kippas sille reippaammin. Et tuota, luulisin, että pokki, pokki, hänet pystyy hoitelemaan. Eli tuota, ö, näihin Vadimiin ja Andreihin nähen, niin sanoisin, että Pokki on heitä parempi. Et tuosta venäläisestä Ivan Alekseevistä ei tietenkään voi sanoa yhtään mitään, et kun ei ole, ei ole niinku minkäännäköistä tietoa kaverista, niin tuota, siitäpä ei voi, voi sanoa, että minkälainen, minkälainen se on. Mutta tuota, sellaista, että toi Vadim, että lyö lyöntikilpailuun sen Viron Vadimin kanssa ei kannata lähteä, mutta tuota, muuten, muuten uskoisin kyllä, että tuota pokki hänet hoitelee. Et, äh, tämän Valko-Venäjän kunninta Andrein äh, klintsitaidoista en oikein saanut selvää, että se oli potkunyrkkeilymatseja, mitä löysi. Ja hän nyt ainoastaan sai niin kuin, tuota, äh, miinuspisteitä siitä, kun kiinni ja muuta. Niin, tuota, ilmeisesti hän kuitenkin tainyrkkeilijä lähtökohtaisesti on koska nimenomaan, nimenomaan, että sai, sai niin miinuspistettä noista, noista omaista tempuista, niin tuota, varmaan ne hänen, hän ne kuitenkin hallitsee sitten. No sitten vielä pääottelu. Eli Deo Petsangat vastaan Artur du Ranska. Eli Deohan on meidän kotitaikku Helsingissä öö, opettaja Reenaa, ja tuota, ollut täällä jo vuosia, vuosia että on tässä vähän niin kuin kotiottelijana, tai mitenkään vähän vaan on nimenomaan. Ja tuota, eli ranskalainen Arthur Dutourne äh, tulee vastaan. Äh, tällä Dutournella en nyt näe oikeastaan kauheasti mahdollisuuksia. Että hän on, eli tämähän on tosiaan VBC-liiton äh, MM-titteliottelu. Eli VBC hän on nyrkkeilyssä yksi näistä valtaliitoista. Ja tuota, heillä on myöskin tuota, nyt sitten tuota jo useita vuosia ollut oma tainorkkeily tai mikä, millä he sitä nimittävät, mutta tainorkkeilyosasto joka tapauksessa ja se on saanut ihan, ihan hyvän arvostuksen, eli tämä on ihan niin kuin arvokas, arvokas, titteli, ei mikään niin kuin tuota, mikä tahansa, tahansa tuota, vaan että jos MM-titteleitä on tietysti, niin kuin, niitä nyt valitettavasti on useilla eri liitolla, että ei ole niin kuin, semmoista kiistatonta mestaria, mutta tuota, tämä on kuitenkin ihan niin tuota, yksi yks merkittävimmistä titteleistä, minkä, minkä voi saavuttaa. Eli tuota, ö, todella hieno, hieno juttu, että tämmöinen on niin kuin, saatu aikaan. Että ei, ei, ole mikään niin tuota, tai mikään tämmöinen, vaan tuota, ihan, ihan niin kuin arvostettu toimija, tässä tuota, ja heidän titteliottelu siis. tämä Arthur on ranskalainen ö, pitkä, pitempi kuin Deo. Ja, tuota, ihan kunniallinen vastustaja. Että ei, hän niinku, tuota, mitenkään väärässä paikassa ole. Tuota, äh, Mutta en usko tosiaan, että äh, Deolla tulee niinku, mitään suurempia vaikeuksia hänen kanssaan. Että tämä Artur, oliko hän 28-vuotias, että tuota, äh, vähän näytti siltä, että olisiko sitten, että ei ole ihan niinku, junnusta asti reenannut tai tai muuta että et oli niin että tekniikka ei ehkä ollut ihan semmoinen niinku niin, niin, kaunis kuin ää, tuota, niinku lapsesta asti reenanneilla, niin nyt vaikka Deolla tai tuota, ää, muutenkin. Et pik pikkusen semmoinen kömpelöoloinen tekniikka, mutta sitten oli, oli, kuitenkin, sanotaan, että on niinku ottelijana parempi kuin ää, teknisesti. Et ei, et hän ei varmaan niinku pädeillä tai silleen näyttäisi kovinkaan kummalliselta, mutta tuota, ää, kyllähän nyt niinku ihan, ihan sen tason ottelija on, että hän ää, tässä matsissa voi olla. Et tuota, et enkä. Ää, toki on mahdollista, että Deo tyrmää, mutta ei, ei sitä mitenkään niinku voi sanoa, että tämä on nyt ihan läpi juttu. Mutta kyllä mä uskon, että niinku Deo ää, tulee kaikki erät voittamaan todennäköisesti. Ja tuota... En pidä, mutta aina vain siitä on tuota silleen näistä pystylajeista sille arvaamattomin varmaan, että tuota kun esimerkiksi Kyynär päällä ö, iso niin se matsi voi olla siinä, vaikka tuota niin olisit olisit johtoasemassa. Että koskaan ei niin kuin, voi, voi olla, mutta kyllä mä tässä niin kuin aika selkeänä ennakkosuosikkina Deoa joka tapauksessa pidän, että hän on, hän on kuitenkin sen verran hyvä ottelija, entinen Ratsadam noin mestari ja tuota, muutenkin niin kuin tuota, varmaan, no en tiedä, mutta tuota, jos ei paras, niin ainakin yksi parhaista Suomessa asuvista kamppaluurheilijoista, jos niin kuin kaikki lajit lasketaan, lasketaan, yhteen, että siinä ei kauhean huono ottelija tarvi olla, jos te ole häviää. Et tuota, et se on kyllä enemmän, enemmän niin kuin mun mielestä Deon hyvyyttä se, että en näe tällä Arturilla kauheasti jakoja. Mutta sellaista Töölön kisahallissa lauantaina 24. päivä marraskuuta. Silloin tämä Lumpinegaala kolme räjähtää taas käyntiin. Eli tuota, sinne tosiaan kaikki, kaikki jengi katsomaan. Sitä en tiedä, onko tästä mitään striimiä tulossa. Varmaan ainakin videot tulee YouTubeen jälkikäteen. Tuota, Mutta todella hieno homma, että tämmöinen on saatu taas perinne uudestaan käyntiin. Toivotaan, että tämä on merkki, merkki, siitä, että niin kuin nyt on nähty, nähty että tuota, pystyottelukin on tuota, tai nyrkkeily ja potkonyrkkeily selkeästi noususuhdanteessa, niin tuota, toivottavasti sinne tulee niin paljon jengiä katsomaan, että tuota, järjestäjät sitten tuota, innostuvat järjestämään uudestaankin. Et se on niin kuin aina, kauhean tärkeää, että, tuota, että ei se niin kuin hirveästi auta, jos tuota peukutetaan YouTubessa ja tuota, Facebookissa ja silleen, jos ei tulla ja sitten lippua osteta, että tuota, ilman sitä yleisöä, niin yleisötapahtumia on aika vaikea järjestää, se vaan on niin, että, tuota, että menkää ilman muuta kaikki kaikki potkunurkkeilyystävät, kaikki, kaikki munkin kamppailu ystävät, niin tuota, menkää ilman muuta katsomaan tätä. Siinä tällä kertaa. Palataan ensi jaksossa. Moi moi!